No niin, hyvää huomenta helmikuista aamupäivää teille kaikille katsojat ja tervetuloa Oikotien työpaikkoja HR Leirinuotiolla webinaariin ja tänään keskustellaan kesätyöpaikoista ja kesätyöpaikan hakemisesta ja hyvästä hakijakokemuksesta ja meillä Oikotien väellä on ollut onni saada aurinkoinen asiantunteva Sanna Lavonen Telialta tänne meidän kanssa. Hyvää huomenta. Hei vaan kaikille. Onko sulla Sanna jotain helmikuisia terveisiä, mitä haluaisit kertoa meidän kuulijoille tähän alkuun? Yllättävä kysymys alkuun. Mä oon saanut tällaisen varas lähdön kesään, eli palasin tuossa lauantaina Filippiineiltä lämmöstä ja auringosta, mutta sieltä tarttunut tämmöinen pieni flunssa myös matkaa, että pahoittelut, jos vähän kuuluu köhinää täältä välillä, niin vähän on flunssaa vielä matkassa, mutta auringonsäteet lämmittää vielä, että kesää kohti. No sepä se, kesää kohti ja vaikka helmikuussa ollaan ja mennään, niin me kaikki tiedetään, että nyt kesätyörekryt käy kuumana, hakijoita on paljon liikenteessä ja sitä enemmän myös työpaikkoja tänä vuonna pitkästä aikaa. Ja meillä olisi Sannan kanssa nyt tämmöinen tahtotila teille kuulijoille inspiroida ja kertoa esimerkkejä ehkä Telian tuota kesätyörekrytointiprojektista ja prosesseista, koska markkinoilta kuuluu, että te onnistutte siinä erityisen hyvin ja rekrytoitte isoa määrää ihmisiä, niin pystytään varmasti Sannan niin tuota keissien avulla niin tuota kertoa vähän, että mitkä on niitä best practiceja, mitkä on sellaisia asioita, mitä pitää ottaa huomioon ja sitten me koitetaan antaa teille vähän tämmöisiä niin kuin KV-inspiraatioita myöskin, että mitä kannattaisi sitten vähän harkita, että implementoisiko jotain asioita sitten omiin rekryprosesseihin, mutta lähdetään liikenteeseen. Jos ei kaikki ruudun toisella puolella Sanna sinua tunne, niin kerrotko, että mistä vastaat ja kuka olet niin sanotusti? Joo, eli Lavosen Sanna tosiaan Telia Finlandista ja vastaan tällä hetkellä meillä niin kuin Telian Suomen työnantajan mielikuvasta, rekrytoinnista ja sitten ehkä tästä omasta pienestä lempilapsesta eli meidän kesätyörekrytoinneista. Ollut semmoisen 3,5 vuotta Telialla ja aikamoinen matka takana, että siihen mahtuu useita erilaisia työtehtäviä eri puolella HR. Että on ollut Business HR:ssä tukemassa meidän HR-managereita ja esimiehiä ja sitten on toiminut niin kuin asiantuntijatehtävissä erilaisissa, eli ollut vaihtelevalla kokoonpanolla työnantajamielikuvaa, rekrytointia, perehdytystä, erilaisia asioita, mutta tämä kesätyörekrytointi on kulkenut niin kuin mun matkassa tavallaan koko tämän 3,5 vuoden ajan. No niin, mahtavaa. Kun puhutaan kesätyörekrystä, niin en malta olla kysymättä, mikä on sun ensimmäinen muisto omista kesätyörekrystä ja missä olit ja mitä teit ja mitkä kokemukset? Mulla oli aika semmoinen jännä. Mulla lähti motivaatio nuorena noin 15-16 kesäisenä ihan puhtaasti rahasta. Eli vanhemmat sitten patisti, että jos mä halusin tämmöisen digitaalisen järjestelmäkameran, niin sitten oli pakko mennä töihin, että sen kameran sai hankittua. Ja mä tein kahta työtä. Mä aamut ja aamupäivät siivosin rappuja erilaisissa kerrostaloissa, kiinteistöissä ja sitten iltapäivät, illat ja viikonloput, niin McDonald'sissa tein sitten töitä, olin kassalla ja sanotaan, että se McDonald'sin kokemus on yksi parhaita työkokemuksia tähänkin mennessä niin kuin uralla. Joo. Et suosittelen myös tällaista uraa kokeilemaan, oppii tosi paljon. Se on tosi hyvä. Mä itse olin eka kertaa Lappeenrannasta, kun olen kotoisin, niin mä olin torimyyjänä myymässä niin tuota vihanneksia siellä ja sitten myöskin aika paljon niin tuota siivoustöitä tein, että tänä päivänä puhutaan paljon siitä varsinkin täällä Helsingissä, että minkä tasoisia tehtäviä kesätyöntekijät haluavat ottaa vastaan, mutta mennään ehkä tähän niin tuota aihealueeseen vähän siihen, että Teliahan on yrityksenä melkeinpä kaikille suomalaisille tuttu, mutta minkälaisia niin tuota organisatorisia filiaaleja teillä on ja mikä on tavallaan se henkilömäärä ja minne olette hakemassa erityisesti kesätyöntekijöitä? Joo,
Eli Telihan toimii tosiaan kattavasti koko Suomessa, mutta ollaan osa tämmöistä isompaa konsernia kuin Telia Company. Ja meillä on niin kuin Baltiassa ja Pohjoismaissa niin yli 21 000 työntekijää konsernissa. Mutta sitten tämä meidän Suomen osa, niin meitä on semmoinen 3500 Suomessa tällä hetkellä. Ja kesätyöntekijöitä, kun toimitaan niin kuin sekä kuluttaja- että yritysbisneksessä, että sitten toki tehdään bisnestä myös muiden operaattorien kanssa ja palvellaan julkishallintoa, niin ihan kaikille näille osa-alueille niin haetaan kesätyöntekijöitä. Ja se on semmoinen 10% meidän koko väestöstä, kun kesätyöntekijöitä palkataan kesäksi, eli noin 350. Ja on pidetty siitä määrästä myös tässä niin kuin vuosien varrella kiinni, että halutaan tarjota mahdollisimman monelle niitä uran ensiaskelia. Niin noin 350 tekniikan ja kaupan alan tehtäviin tai kaupallisiin tehtäviin pääsääntöisesti. Ja meillä ehkä semmoinen keski-ikä kesätyöntekijöillä on siinä 23-24 vuoden kohdalla, että silloin niin kuin painottuu aika vahvasti korkeakouluopiskelijoihin meillä. Joo. Paljon teillä on esimiehiä, ketkä sitten osallistuu tähän kesärekrytointiin? Paljon. Noin viime vuonna taisi olla 90 ja aika lailla samoissa luvuissa mennään niin kuin tänäkin vuonna. Että ollaan siitä onnellisessa asemassa, että meillä on upeita kesä- tai esimiehiä, jotka haluaa olla valitsemassa nimenomaan. Että se on heille tosi tärkeää, että keitä heillä sitten työskentelee omissa tiimeissä kesällä, niin osallistuvat tosi aktiivisesti. Ja se on heille niin kuin sydämen asia, että se on niin kuin HR:n ja esimiesten yhteispeliä sitten kesätyöntekijöiden valitseminen ja löytäminen. Mahtavaa, tuosta saa semmoisen slogan, että kesätyö on sydämen asia. Tänään kun puhutaan tämmöisestä niin kuin tunteisiin vetoavasta mainonnasta tästä niin kuin meidän näkökulmasta, niin aivan mahtava. Sitä se on. Kyllä se on niin kuin sydämen asia ja me paljon käytetään siihen aikaan, että meillä niin kuin kesätyörekrytointi kestää koko lailla sen koko vuoden. Että se projekti alkaa aika lailla pari päivää sen jälkeen, kun edelliset kesätyöntekijät on lopettaneet. Että ruvetaan miettimään, että no mitäs nyt sitten seuraavaksi kesäksi voidaan tehdä paremmin. Paljon niin kuin mitataan sitä, että miten se kesä on mennyt. Ja käydään keskustelua paljon meidän esimiesten kanssa, että missä on onnistuttu ja missä voidaan niin kuin tehdä paremmin. Koko vuoden sydämen asia. No niin. Jos ajattelet, että esimiehen oli 90, niin sitten jos vastinparina HR tarjoaa sitten sparrausapua ja prosessitukea sitten tähän kesärekryämiseen, niin minkälainen arsenaali HR-asiantuntijoita teillä on siellä teidän päässä? No meitä on kokonaiset 2 kappaletta, eli mun loistava kollega Sami, jos oot linjoilla, niin terkkuja. Hän vastaa niin kun viestinnästä tavallaan niin kun esimiesten sekä sitten meidän kesätyönhakijoiden suuntaan. Et hänen vastuullaan on niin kun koko tämän projektin tavallaan johtaminen ja koordinointi. Ja sitten mulla on ehkä enemmän ollut niin kuin työnantajan mielikuvaan liittyviä vastuita ja sitten on niin kuin suunniteltu tavallaan se projekti tai prosessi niin kuin kokonaisuutena. Joo. Niin sitten Samin kanssa myös yhteistyössä, mutta 2 kappaletta. No niin. Seuraavaksi mä vähän haastattelen Sannaa, että miten tämä kesärekrytointiprosessi on organisoitu ja mitä steppejä siinä on. Mutta me toivottaisiin Sannan kanssa tämmöistä interaktiota teidän kuulijoiden suunnasta, että lähettäkää kysymyksiä. Meillä on tiimi täällä studiossa niin vastailemassa ja välittämässä ennen kaikkea meille niitä kysymyksiä tänne näin, että jos me saataisiin tällä webinaarilla ennätykset, viimeksi me saatiin 4 kysymystä, niin nyt asetetaan rima, että jos me saataisiin nyt jopa enemmän vielä sieltä, että me pidetään Sannan kanssa peukkuja, että niitä rupeaa tulemaan sieltä. Mutta tosiaan, niin mitäs tämä prosessipuoli? Mä muistan, että teillä taisi olla 2 eri lähtöä näissä. Joo. Rekryissä. On. Eli meillä on jaettu sillä lailla, että on tunnistettu, että joihinkin tehtäviin tulee selkeästi enemmän meillä hakemuksia kuin ehkä joihinkin toisiin. Me saatetaan hakea esimerkiksi ihan meidän kuluttaja-asiakaspalveluun,
niin yhdellä rekrytointi-ilmoituksella niin noin 45 henkilöä. Ja. Niin tämmöiset enemmän ehkä niin kuin massaa liikuttavat tehtävät on laitettu niin kuin yhteen hakupätkään, eli siellä haku lähti käyntiin heti loppiaisen jälkeen ja päättyi tuossa tammikuun lopussa. Ja sitten tämmöiset ehkä hieman enemmän työkokemusta edellyttävät tehtävät teknologian puolella markkinoinnissa, niin niiden haku on parhaillaan käynnissä. Et siellä on nyt taitaa olla noin 25, vähän ehkä ylikin tehtäviä vielä haussa, niin niissä päättyy nyt sitten helmikuun lopussa haku. No niin, onko monta kesätyösopimusta tehty jo? Muistatko aamun lukua? En muista aamun lukua ihan tarkkaan, mutta me ollaan siitä onnellisessa asemassa, että meille toki myös hakee niitä henkilöitä, jotka on meillä edellisenä kesinä ollut töissä. Ja osa toki edellisen kesän kesätyöntekijöistä on tehnyt myös talven yli osa-aikaisina, niin heidän kanssaan sitten pystytään niin kuin sopimaan tavallaan siitä jatkosta niin kuin aikaisessa vaiheessa, että on niitä soppareitakin jo tehty. No niin, mahtavaa. Tässä oman työn puolesta aina huomaa, että joka vuosi se alkaa aikaisemmin ja aikaisemmin, ja nyt mä taisin nähdä viime vuonna ensimmäiset kesätyörekryt lokakuussa, että ilmoitukset oli jo eetterissä ja kampanjat pystyssä, ja se on aivan jännä ilmiö. On. Me on itse asiassa testailtu sitä vähän, että mihin aikaan meillä kesätyörekrytoinnit käynnistyy. Että jos kun meillä ollaan siitä just se, että meillä niin moni edellisen kesän kesätyöntekijöistä haluaa jatkaa seuraavanakin kesänä, niin heidän kanssaan voidaan toki ajoissa sopia. Mutta että kun on kokeiltu sitä, että on aloitettu meillä aikaisemmin sitä hakua, että viime vuonna esimerkiksi aloiteltiin jo niin, että joululoman aikana pysty hakemaan, niin ne jäikin aika niin kuin alhaisiksi ne hakijaluvut siinä joululoman aikana. Et kun ajateltiin, että opiskelijoilla nuorilla olisi aikaa just siinä kohtaa niin kuin katsella niitä kesätöitä, niin se oli meille ehkä semmoinen oppi, että nyt sitten taas aloitettiin siinä niin kuin loppiaisen jälkeen, kun lomat on pidetty. Joo. Oliko sulla vielä joku? Ei, jatkava. Mä ajattelin niitä, kun esimiehet on isossa roolissa nyt tässä niin kuin tavallaan siinä sekä hakijakokemuksessa että sitten tavallaan siinä niin kuin itse prosessin myöskin varmasti viestinnässä ja niin kuin omatoimisessa organisoinnissa, niin minkälaista koulutusta te pidätte erityisesti kesätyörekryihin esimiehille, vai onko se semmoista yleistä rekrytointikoulutusta sitten? Kyllä me pidetään ihan tällaisia targetoituja koulutuksia. Me on todettu tosi hyväksi käytännöksi se, että me jokaisen kesän jälkeen reflektoidaan sitä, että mikä on mennyt hyvin. Me mitataan, on niin kuin vuosia mitattu sitä, että mikä se kesätyökokemus on ollut. Ja sen kesän jälkeen me kesätyöntekijät vastaa niihin kyselyihin tosi hyvin. Ja niissä on paljon, paljon avokysymyksiä, mikä tarkoittaa sitä, että me analysoidaan sit HR:ssä niin kuin tuhansia avovastauksia. Mutta niistä oppii tosi, tosi paljon, että se on ollut hyvä investointi käyttää aikaa siihen. Ja sitten tavallaan puretaan meidän esimiesten kanssa niitä vastauksia yhdessä. Ja yritetään löytää sieltä sellaisia teemoja, että kaikkea me ei voida korjata kerralla. Yritetään löytää ne asiat, missä me on onnistuttu niin kuin tosi hyvin ja mistä halutaan pitää kiinni, mutta sitten esimiesten kanssa yhdessä niin löytää ne muutamat kipupisteet, jotka sitten pystytään oikeasti laittamaan kuntoon. Yhtenä esimerkkinä on ollut meillä vaikka perehdytys, että joissain paikoissa se toimii niin kuin älyttömän hyvin, niin sitten tavallaan on pyritty myös esimiehet laittamaan niin kuin oppimaan toisiltaan. Ja jakamaan niitä hyviä kokemuksia. Et se ei ole välttämättä aina HR, joka kouluttaa. Sitten ihan pidetään niinku tämmöisiä sisäisiä webinaareja esimiehille, että milloin niinku prosessi lähtee käyntiin, mitä heiltä odotetaan, mitä tapahtuu seuraavaksi, kehen ottaa yhteyttä, jos tarvitsee lisätietoa. Ihan pidetty tämmöisiä one-to-one-sparrauksia välillä esimiesten kanssa, jos joku tarvitsee enemmän tukea. Käytetty verkkokoulutusta myöskin. Siellä on ehkä sit yleisempää tällaista niinku rekrytointikoulutusta. Mutta pyritty tarjoamaan niinku monikanavaisesti esimiehille sitä apua ja tukea. Joo.
Miten kun teillä on niin iso määrä noita kesätyörekrytointeja ja sitä iso määrä esimiehiä, niin varmasti eri yksiköissä rekrytointia tehdään vähän eri tavalla, mutta mikä on tavallaan se, käykö HR rekrytointijärjestelmästä läpi ja auttaa siinä esimiestä vai käykö esimies itse ihan koko poolin läpi ja tekee kaiken viestinä? Miten se teillä? No, esimiehet käy meillä tekee esikarsintaa, eli ihan joka ikiselle hakijalle pystytään tavallaan lupaamaan se, että esimies käyttää sen ajan, että käy sen hakemuksen ja CV:n läpi ja niin kuin ollaan siitä ylpeitä, että joka ikinen hakija saa sen tasapuolisen kohtelun. Joo. Siinä kohtaa. HR auttaa alkuvaiheessa viestinnässä, eli sieltä järjestelmän kautta niin pystytään sitten laittamaan HR:n toimesta viestiä, kun kaikki vielä etenee aika samaan tahtiin siinä. Joo. Alussa ja pitämään sitten hakijat kartalla. Mutta sitten esimerkiksi kun siirrytään haastatteluihin, niin sitten esimiehet on siellä täysin itse vastuussa siitä viestinnästä. Joo. Toki meillä on tällaisia seurantajuttuja, millä pystytään myös varmistumaan siitä, että jokainen hakija saa sen tiedon, että onko tullut valituksi tällä kertaa vai ei. Ja siitä halutaan niin kuin ehdottomasti pitää kiinni. Joo. Sitten yhtenä tämmöisenä erikoisuutena ja niin kuin hakijaviestintäkanavana meillä on ollut Facebook. Joo. Eli sinne perustettiin tällainen Telian kesäduunit, saa käydä vilkuilemassa, jos haluaa, saa liittyä mukaankin, jossa pystytään kertomaan kesätyöntekijöille näiden hakujen etenemisestä ja vastailemaan sitten kysymyksiin, että pyritään myös esimiehiä tukemaan tällä tavalla niin kuin HR:n puolelta ja siellä. Joo. Facebookin kautta. Mä kävin katsomassa siellä oli pitkiä niin tuota keskustelua, ei hirveän pitkä vasteaika ollut, että joku oli. Joo. Vastannut, jos olikin kysynyt, että milloin niin tuota, tässä paikassa niin tuota, kuullaan seuraavasta stepeistä, niin miten te tämän hoidatte? Monesti aina puhutaan resursseista ja sitä nopeudesta ja kannattaako mennä sinne sosiaaliseen mediaan, jos on tavallaan semmoinen niin kuin, tavallaan haaste itsellä, että ei oikein osaa arvioida, että kuka vastaa ja kuinka nopeasti vastaa ja miten tämä teillä? No tämä on ollut ehkä oppien käyrä. Me aloitettiin tämä, pistettiin tämä ryhmä pystyyn viime vuonna ja se oli ehkä semmoinen hetken mielijohdeidea, että kokeillaan. Ja meitä oli silloin kanssa kaksi ihmistä tekemässä. Joo. Tätä ja ei oikeastaan kauheasti pohdittu näitä asioita. Just do it. Just do it. Niin se sitten meni. Eli se meni niin kuin oppimisen kautta, mutta se ehkä kertoo siitä, että miten sitoutuneita me ollaan myös niin kuin HR:n puolella hoitamaan niin kuin ne asiat kunnialla, että kyllä me siellä vastaillaan sunnuntaina. Nyt me on lisätty sinne, että noin parin arkipäivän niin kuin kuluessa tulee vastaus, mutta että iltaisin vastaillaan ja sunnuntaisin saatetaan vastata, mutta että ei hakijat meiltä ehkä odota sitä, okay, että reagoitaisiin kovin nopeasti. Joo. Mikä on ollut niin kuin ihana, mutta oppimalla ja kokeilemalla ja oppimalla niin se on niin kuin mennyt eteenpäin. Joo. Olisiko sinulla jotain rohkaistuksen sanoja katselijoille, ketkä miettii tätä Facebookia ja tästäkin mietin, että sunnuntaina olette siellä vastailu ja kaikissa. Joo. Paikoissa tämä ei ole varmasti niin kuin mahdollista, mutta kannattaisiko silti kokeilla? Kyllä mä sanoin, että kannattaa kokeilla. Me sparrailtiin YIT:n kanssa tästä Facebook-asiasta ja he rohkaistuvat kokeilemaan. Eli suosittelen kyllä, että lähtee testaamaan. Se on hyvä kertoa siellä sitten avoimesti, jos ei pysty vastaamaan kovin nopeasti. Joo. Niin kertoa se sitten avoimesti ihmisille, niin eivät tavallaan odota turhaan, että siitä ei synny sitä turhautumista. Että kannatan kaikessa sitä niin kuin avointa viestintää ja semmoista niin kuin rehellisyyttä. Että sitten mä luulen, että moni asia ratkeaa, kun vaan kertoo sen tilanteen avoimesti. Joo. Miten ihmiset löytää sinne teidän sosiaalisen median Facebook-ryhmään, että onko se ollut niissä, että kiitos hakemuksestasi. Joo. Viesteissä heti ja ilmoituksissa ja luodaan sitä yhteisöllistä? On. Meillä on upea myös niin kuin telialaisten joukko, joka on jakanut sitä tietoa eteenpäin, että heillä on niin kuin hyviä verkostoja. Nämä edellisten kesien kesätyöntekijät jakaa sitä tietoa eteenpäin, mutta toki se on sit myös näissä niin kuin meidän nettisivuilla. Joo. Missä meidän kesätyöpaikat löytyy, niin siellä on tietoa ja sitten näissä hakijaviesteissä. Messuilla on myös mainittu.
Joo. Kun ollaan oltu paikalla, niin kerrottu, että sinne vaan liittymään mukaan. Niin siellä on tällä hetkellä melkein 2000 ihmistä, että se on wow. kasvanut aika se on tosi huimasti. Hyvä, ja. Ja onko teillä joku hashtag? Kyllä meillä on Telia kesä. Se syntyi vähän sillä lailla, tai syntyi itse asiassa meidän kesätyöntekijöiden käsistä. Joo. Eli se on tullut vähän sillä lailla meidän ohi, mutta joo. sillä löytää myös lisätietoa, ihan on se Instagram tai Twitter tai joo. muu kanava, niin kannattaa käydä vilkuilemassa. Joo. Hienoa, meillä tuli ensimmäinen kysymys yleisöltä, että mitä muita kanavia niin te olette käyttänyt, että Oikotiellä me ollaan niin vastuullinen kesäduuni, joo. yhteistyökumppanina, pääsellaisena oltu monta vuotta, niin teidän paikkoja löytyy täältä meiltä, mutta mistä muualta sosiaalista mediaa varmasti käytätte? Mutta... Joo, eli sosiaalista mediaa käytetään ihan orgaanista ja sitten myöskin niin kuin maksettua näkyvyyttä. Oikotiellä ollaan totta kai mukana. Ja sitten myös ollaan pääyhteistyökumppanina tässä vastuullinen kesäduuni-kampanjassa, niin sitä kautta myös näkyvyyttä. Meidän omat työntekijät ja ne aikaisempien kesien kesätyöntekijät on iso kanava. Joo. Esimerkiksi Turun kauppakorkean suunnalla niin se kulkee, että sieltä tulee aina uusi sukupolvi. Joka kesä, että siellä on niitä edellisen kesien kesätyöntekijöitä, hienoa. Mutta sitten tulee aina niinku seuraavat, joo. että sana kulkee selkeästi eteenpäin. Ja sitten on ihan tällaisia, että pystytään suoraan erilaisten oppilaitosten sivuille ilmoittamaan esimerkiksi Aarresaaren kautta. Joo. Facebookin ryhmät on kasvaneet kovasti, eli siellä niinku muutamia ryhmiä, joissa ollaan sitten ilmoiteltu myös ihan työntekijöiden niinku toimesta. Joo. Se on mahtava, että oppilaitosyhteistyö ja sitten media ja sitten tietyllä tavalla puhutaan sisällöistä, että mitä sitten kun ollaan siellä messulla, niin mitä lähdetään kertomaan, niin millä saadaan ne ihmiset sinne standille. Mm. Ja varmaan sama juttu on siellä Facebook-ryhmissä, että mitkä on ne sisällöt, mitä te sinne postaatte. Joo. No siinäkin itse asiassa on ollut oppimista aika paljon, kokeilua. Että minkä tyyppiset sisällöt toimii. Et sanotaan, että muutama, pari, kolme vuotta sitten niin aika lailla mentiin sellaisella kärjellä, että HR kirjoitteli jotain blogeja ja okay. sitten niitä ikään kuin niinku jaettiin tavallaan eteenpäin. Et toki niinku meillä oli insightia siitä, että miten meillä on kesä sujunut ja näin poispäin, mutta nyt me on oikeastaan siirretty vastuuta ihan meidän kesätyöntekijöille. Mahtavaa. Eli meillä ihan niin kuin kesätyöntekijät tuottaa, kirjoittelee omia blogeja. Meillä taisi olla viime vuonna niin, että kaikki, että halukkaita, me oltiin ajateltu noin 5 blogikirjoitusta tai tämmöistä artikkelia, niin tulikohan niitä lopulta 10. Että nuoret saa siinä omankin kesätyön ohella sitten tuottaa tavallaan haluamanlaistaan sisältöä. Joo. Ilman, että HR mitenkään sitä kuratoi tai valitsee mitään aiheita tai joo. muuta. Sitten toki ihan niin kuin kuvamateriaalia, videomateriaalia, mutta et se, että meille tärkeää on se, että ne on aitoja ihmisiä. Että ei sellaista näin. Kiiltokuvaa tai muuta rakennella, vaan että siellä on ollut videoita, joissa on vähän bloopersseja perässä, että kaikki ei ole mennyt niin kuin Strömsössä. Musta tuntuu, että semmoinen aito materiaali, missä niin kun se kohderyhmä puhuu sille kohderyhmälle, jota me yritetään tavoitella, eli kesätyöntekijältä joo. kesätyöntekijälle, niin on toiminut tosi hyvin. Tämä on yksi näistä niin kun ehkä mielenpainuvista tavoista tehdä, niin rekrytointiviestintää on se, että vertainen vertaiselle. Mm. Koska se on se neutraali, mitä niin kuin työnhakijat, samalla tavalla kesätyöntekijät, että muissa rekryissä haluaisi tavallaan olla kärpäsenä katossa, että mikä on se buuki ja fiilis olla töissä siellä. Mm. Mutta seuraavaksi me voitaisiin kysyä Sannan kanssa teiltä sieltä yleisöltä pollia. Eli sitä, että mitäs kesätyörekryn määrä tänä päivänä niin teidän organisaatioissa? Kasvaako se edelliseen vuoteen verrattuna? Pysyykö se flättinä, tasaisena, vai onko semmoinen tilanne, että tänä vuonna ei sitten kesätyörekrytointia ole ollenkaan? Me Sannan kanssa vähän sparrattiin puhelimessa ja ennakoitiin, että kyllä se varmaan sinne kasvuun menee, mutta... Sellaisia merkkejä on mun mielestä ollut ilmassa, että kyllä ainakin kun itse seuraa kuitenkin tosi tarkkaan sitä, että kuinka paljon ja minkälaisia kesätyöpaikkoja on, joo. niin ne on mun mielestä erityisesti tänä vuonna jotenkin näkynyt, että
paljon on kesätyöpaikkoja tarjolla. Et katsotaan, mitä sieltä tulee, mutta kyllä mä luulen, että meidän veikkaus ehkä pitää paikkansa. Joo. Oliko meillä yleisökysymys tullut tähän väliin sieltä? Joo, onko videohaastattelu työkalu käytössä ja mitkä on sen hyödyt? Joo, eli videohaastattelujärjestelmää kysyttiin ja mitä? Joo, kyllä me käytetään Telialla videohaastattelua. Ihan joka ikisessä kesätyörekrytoinnissa ei välttämättä käytetä, me on käytetty Rekraittia. Sitä niin kuin käytetään tavallaan monessa sellaisessa tilanteessa, että kun meillä on niin kuin se halu, että me halutaan joka ikinen hakija käydä läpi niin, että he saa niin kuin tasapuolisen kohtelun. Niin sitten me toki pyritään tai ymmärretään se, että ihan joka ikinen hakija ei välttämättä ole kirjallisesti kaikkein lahjakkain. Ja videohaastattelutyökalu tarjoaa sen mahdollisuuden, että pystyy tuomaan itsestään niin kuin vähän erilaisen puolen esiin. Ja sen takia me on pyritty sitä niin kuin käyttämään, että mä uskon, että siitä on hyötyä sekä niin kuin työnhakijoille että sitten meille yrityksenä, että saadaan vähän erilaista kuvaa henkilöistä. Se myöskin antaa sen mahdollisuuden, että pystytään niin kuin tutustumaan tarkemmin hakijoihin, kun sen pelkän hakemuksen avulla, jolloin se hakija pystyy tuomaan itsestään niin kuin enemmän esiin. Ja silloin tavallaan mä uskon, että se hyöty on hakijalle tavallaan siinä, että hän niin kuin tavallaan, no nyt mä toistan itseäni, mutta saadaan niin kuin kattavampi kuva tavallaan hakijoista. Ja annetaan niin kuin parempi mahdollisuus tavallaan tulla ehkä valituksi siihen tehtävään. Se myös nopeuttaa tiettyjä asioita, eli varsinkin jos henkilöt on esimerkiksi vaihdossa tai jotain jossain niin kuin ei välttämättä fyysisesti tavattavissa, niin videohaastattelutyökalu on tosi näppärä siihen, että pystytään niin kuin Shanghaista henkilö pystyy niin kuin meille vastaamaan, niin se saattaa nopeuttaakin sitä prosessia. Se on tosi hyvä ja tämmöinen niin kuin ajanmukainen tapa meillä Oikotie työpaikoissa REC30, missä 30 sekunnin avulla pystyy niin antamaan sitä vähän niin kuin impressiota, mikä parasta vielä krediteillä käyttää sitten ja maksaa ja yllättävän niin helposti ottaa käyttöön. Mutta nytten prosentit. Me oltiin itse asiassa väärässä Sannan kanssa. Kesätyörekryjen määrä 44% kasvaa ja 54% pysyy stabiilina. Ja 2% oli, että vähän niin vähemmän. Mutta aika stabiili. Se on, kertoisikohan se siitä, että se hyppy on ehkä otettu jo aikaisempina vuosina. Itse kun on ollut mukana just tässä Vastuullin kesäduuni-kampanjassa, Telia on ollut siinä pitkään mukana, niin kyllä se on näkynyt siinä kampanjassa mukana olevien yritysten määrässä mun mielestä myöskin. Et paljon on palkattu jo niin kuin viime vuosina, että olisiko se määrä sitten jo noussut, että nyt ollaan vähän stabiilimmassa tilanteessa. Se voi olla ja katsotaan, nyt tässähän vielä on aikaa, että monet organisaatiothan nyt vasta miettii, että minkälaisen niin kuin, tämmöisen ilmoituksen kirjoittaisin ja miten siellä tätä niin kuin tavallaan työnantajakuvaa veisin eteenpäin, mutta ehkä niin kun meillä on 10 minuuttia vielä aikaa, niin hakijakokemuksesta mainitsit aikaisemmin, että te mittaatte sitä ja kysytte niiltä työnhakijoilta. Niin tämä kuitenkaan ei ole ihan arkipäivää jokaisessa organisaatioissa niin kuin resurssimielessä. Tahtotilanahan halutaan niin kuin oppia ja kehittää ja kysyä paljon asioita, mutta aina siihen on mahdollisuus. Mutta mitkä olisi sun tavallaan sellaiset vinkit, että mitä kannattaisi kysyä sitten, kun lähtee mittaamaan sitä kesätyöntekijäkokemusta? Sanotaan, että ei mekään olla sitä, niin kuin, meillä on vielä siinä paljon tekemistä, että saataisiin ihan joka ikiseltä hakijalta kysyttyä. Mutta se, mitä, niin kuin, mitä mä lähtisin kysymään, niin yksi semmoinen ehdoton asia on pitää se kysely mahdollisimman lyhyenä. Eli monesti
tulee se into siitä, että minkälaisia vastauksia mä voisinkaan niiltä kesätyön hakijoilta saada, niin se lista kasvaa äkkiä älyttömän pitkäksi. Et pitää mahdollisimman lyhyemmän, että maks 3 kysymystä. Ja miettiä se, että jos henkilöitä lähdetään kysymään avokysymyksiä, niin sitten oikeasti varmistaa se, että on ne resurssit käydä ne avokysymykset läpi, koska vaan sillä tavalla sit voi oikeasti oppia niistä, että muuten se on turhaa ja sit ei haluaisi tavallaan, että ihmiset kirjoittaa, vuodattaa sydämensä niin sinne palautteeseen ja sitten kukaan ei niitä lue. Eli lyhyenä ja sitten jos on mahdollisuus ne avokommentit lukea, niin ne on todella todella arvokkaista ja niistä oppii paljon. Joo. Sitten yleisökysymys. Mahtavaa. Yes. Palautteeseen liittyy, kuinka kauan teillä menee aikaa siihen, että te käsittelette nämä niin kuin loppuvan kesän palautteet ja se niin kuin analysointi ja purku esimiesten kanssa. Kauan siihen niin kuin varatte aikaa? Joo. Eli toistan vielä kysymyksen. Niin palaute näistä kyselyistä ja debriefing ja miten se hoidetaan teillä? Et ketkä siihen osallistuu ja paljon siihen menee aikaa? Viime vuonna se olin minä, eli minä kävin niitä läpi. Se on ihanaa aikaa, se on niinku upeeta lukea niitä palautteita. Meillä on kysely käynnissä noin kuukauden verran, että se on aika pitkään auki. Yleensä elokuun alusta elokuun loppuun. Voi olla, että menee vähän syyskuunkin puolelle, että osa meidän kesätyöntekijöistä jatkaa vielä silloin työskentelyä. Kyllä siinä menee aikaa, että itsellä ei ole mahdollisuutta tosiaan niin kuin täysin keskittyä vaan siihen työtehtävään. Et sanotaan, että kyllä siinä purkamisessa varmaan semmoinen parisen viikkoa muiden tehtävien ohella menee. Mutta sitten tosiaan kootaan, meillä on muitakin kyselyitä, vastuullinen kesäduunikysely esimerkiksi, mitkä kootaan sitten kaikki ikään kuin yhteen pakettiin. Ne viestitään myös meillä organisaatiossa tosi laajasti, eli suosittelen sitä, että kun tällaisia tuloksia tai niin kuin kyselyitä tehdään, niin jaetaan ne tulokset tosi laajasti, koska siinä on oppimista ihan koko organisaatiolle, missä on onnistuttu ja missä voidaan niin kuin vielä tehdä paremmin. Yes. Parisen viikkoa, mutta suosittelen aloittamaan, jos ei vielä tähän mennessä ole sitä kesätyökokemusta mitannut. Joo. Miten sitten tavallaan niille, aina niin jokaiselle ei pystytä kuitenkaan tarjoamaan sitä kesätyöpaikkaa, niin minkälaista tavalla, miten te hoidatte sen viestinnän niille ihmisille, ketkä sitten valitettavasti just tänä vuonna ei päässyt teille töihin? Se on meille oikeasti tosi tärkeä asia, että ihan joka ikinen niin kuin saa ensinnäkin sen viestin, että sekään ei Suomessa vielä tällä hetkellä ole ihan täysin taattua. Ja siitä paljon tuolla sosiaalisessa mediassa puhutaan. Se vaatii aikaa, se viestintä ja niin kuin ihan joka ikiselle sanotaan, että meillä tulee semmoinen 6000 hakemusta, niin ei pystytä antamaan yksilöllistä vastausta, mutta on pyritty niin kuin keksimään keinoja tavallaan, jolla pystytään sitten antamaan esimerkiksi henkilöille palautetta. Viime vuonna tehtiin sitä Facebook-kanavan kautta ja silloin ei oltu ikään kuin kielletty tällaisten yksityisviestien käyttöä. Eli henkilöt lähestyi meitä sitten yksityisviestillä Facebookissa ja sitten me vastailtiin koko se kevät. Niin ihan joka ikinen hakija sai sen vastauksen, kun pyysivät palautetta, mutta siitä ehkä oppineina niin on nyt pyritty niin kuin antamaan palautetta julkisesti. Eli jos joku haluaa ja silläkin pyritty luomaan sitä avoimuuden ja luottamuksen kulttuuria siellä meidän ryhmässä. Ja sitten myöskin esimiehet niin osallistuu toki tähän viestintään, että heillä on iso rooli siinä, että he soittaa kaikille haastatelluille ja ovat niinku yhteydessä ja antavat sitä palautetta. Joo. Miksi eivät ole tulleet valituiksi tällä kertaa. Joo. Sitten halutaan auttaa siinä, että joillakin henkilöillä tavallaan kun hakijamassaa on niin paljon, niin se taso tavallaan vaihtelee, että missä niin kuin kondiksessa ikään kuin ne työnhakutaidot ovat, niin siinä halutaan myös auttaa. Eli pyritään niin kuin opastamaan siinä, että no miten sitä omaa CV:tä voi hioa vielä paremmaksi ja mitä niin kuin videohaastattelussa esimerkiksi voisi seuraavalla kerralla tehdä paremmin, niin pyritään näille ei-valituille tarjoamaan myös apua. Joo.
Meillä on 2 minuuttia enää aikaa, kun tämä on niin mahtava teema ja kiitos Sanna, miten mahtavasti olet kertonut niin noita vinkkejä ja tarinoita omastani elämästä. Tähän loppuun ehkä vielä kysyttäisiin sinulta, että onko sulla joku semmoinen, että jos yksi vinkki pitäisi tästä nyt webinaarista jäädä mieleen kesätyörekryihin, niin mikä on sun semmoinen niin suosikki, että mitä pitäisi? Ihmiseltä ihmiselle. Kohdatkaa niitä kesätyön hakijoita mahdollisimman paljon. Pyrkikää asettumaan niiden hakijoiden saappaisiin, eli tavallaan siihen huomioimaan se epävarmuus siitä, että on hakenut useampaa tehtävää, niin pyrkikää viestimään paljon, mutta myös ihmiseltä ihmiselle. Kiitos. Venytetään aikaa sen verran vielä, kun meillä tuli yleisökysymys, niin mahtavaa. Eli mitä teette messuille, jotta erotutte muista yrityksistä siellä? Eli kysymys tuli, että mitä rekrytointimessuilla te teette, jotta te saatte huomioon niistä opiskelijoista? No me ei oikeastaan semmoisen kilpavarusteluun ole lähdetty, mitä monella yrityksellä niin kuin näkyy. Et me pyritään tuomaan sinne ihmisiä, jotka oikeasti osaavat vastata kysymyksiin. Eli siellä ei ole HR-edustajat välttämättä aina paikalla. Pyritään kiertelemään ja niin kuin juttelemaan, että ei niin, että ihmiset tulee meidän luokse, vaan se, että lähdetään sinne niin kuin käytäville ja messukujille juttelemaan sitten hakijoille suoraan. Et ehkä siinäkin se ihmiseltä ihmiselle lähestymistapa toimii. Onko teillä ollut mitään kilpailua siellä tai jotain? On me varmaan kokeiltu jotain somekisaa, että nappaa joku kuva tai jotain tällaista, mutta aika lailla ehkä niistäkin on niin kuin luovuttu, että ne keskustelut ja kohtaamiset on niin kuin meidän juttuja, on koettu niistä niin kuin suuri arvo. Joo, hieno vastaus. Nyt meillä on aika Sannan kanssa sanoa teille heipat ja kiittää siitä, että olitte mukana tänä helmikuisena. Aurinko ei nyt hirveästi paista, mutta steppi stepiltä kesäkohtia mennään. Tervetuloa Oikotie työpaikkojen Facebook-ryhmään HR-päättäjiin. Siellä keskustelu kesätyörekrytoinneista jatkukoon ja antakaa meille palautetta, että mikä olisi seuraava webinaarin aihe. Nämä ovat kovasti olleet suosittuja ja satoja ihmisiä siellä linjalla, niin halutaan palvella teitä mahdollisimman hyvin. Mutta nyt mulla on aika kiittää Sanna. Kiitos mahtavasta aurinkoenergiasta, mitä toit tähän meidän helmikuiseen päivään. Kiitos, kiitos, että sain olla mukana ja ollaan yhteyksissä. Saa lähettää mullekin kysymyksiä jälkikäteen. Yes. Näihin tunnelmiin. Heippa. Kiitti, moi moi.